tällainen ongelma Tedfordin jääkaapissa, että ei mene akulla aurinkosähköllä päälle ja error 6 vilkuttaa. Error 6 viittaa siihen, että se ei saa sitä 12 volttia tai akkujännitettä tuolta, mitä pitäisi saada. Vihje internetistä oli, että tuolla takana on ritilöiden takana kytkentärasia, jossa on control-kortti ja siellä on ilmeisesti yksi sulake, joka saattaisi olla mennyt. Kaikki muut sulakkeethan on tähän mennessä jo katsottu, eli tuolta EBL:stä kaikki on ehjänä, ei siellä mitään vikaa ole. Ja mitattukin tuolta takaa jo, että kaikki sähköt itse asiassa tulee jääkaapille asti, mutta jääkaappi itse ei saa sitä käytettyä. Joten mennäänpä purkamaan takaa. No niin, täällä takana tai ulkopuolella alempi ritilä. Sehän lähtee tuolta näppärästi auki, kun löydetään lukko tosta ja toinen lukko täällä, niin ritilä lähtee siitä irti. Tuohon ylempään valkoiseen tulee siis 12 voltin sähköt, sinne tulee tuohon eteen. Näissä kahdessa se syöttösähkö, mitä se käyttää jäähdyttämiseen. Täällä takana on sitten taas ohjaussähkö ja sitten tuolla välissä tuo violetti kertoo sen, että onko tuolla sähköä käytettävissä. Eli silloin kun ei ole aurinkopaneeleita, niin auton D+, eli tuo tieto siitä, että autossa on laturi käynnissä, eli auto on käynnissä. Ja jos on aurinkosähköä käytössä, niin D+ kertoo myöskin sen, että kapasiteettia riittää. Tästä sitten menee tänne ohjausboksiin, joka on tuossa ylhäällä. Ja se olisi sieltä tarkoitus nyt sitten avata ja katsoa, että onko sulake mennyt. No niin, täältä takaa tosiaan löytyy tuossa ylhäällä tuo kytkentäboksi. Ja siellä on tuolla takana, ihan perällä tuolla, on yksi, tuolla näkyy yksi ruuvi. Toinen on täällä takana, toinen ruuvi, joka pitää koko kytkentäboksin jääkaapissa kiinni. Ja toi tossa on sitten ton kannen ruuvi. En ole vielä kattonut sisään, mitä siellä on. Mutta ihan ennen kuin mitään lähtee tekemään, niin nämä kaksi liitintää on hyvä ottaa irti. Toi alempi on siis vahva virta, eli verkkosähkö. Ja ylemmässä oli tuo heikko virta, eli 12,5. Ne kokonaan irti. Ja jos sitten on sähkötön tuo boksi kokonaisuudessaan. Sitten lähdetään purkaa, katsotaan kuinka käy. No niin, nyt se on saatu irti sieltä ja aika nopeasti näkyy syyllinen, että toi 12 volttia ei kyllä näytä kauhean terveeltä. Et jos tosta katsoo, niin aika hyvin on tummunut. En tiedä mitä on tapahtunut, mutta jäykkäsähkö ei ole kyllä tykännyt siitä ollenkaan. Seuraavaksi tuossa pitäisi ottaa nuo liittimet irti ja yksi kerrallaan katsoa miltä ne näyttää. Noin, sitten ennen kuin ottaa irti kaikki, niin noi ohjauspiuhat on helppo, kun täällä on nastamäärä on sama kuin liittimissä. Ja sitten siihen menee tuohon semmonen pieni musta piuha, joka nyt roikkuu tuolla takana jossain. Ja sitten tänne tulee tuo liitin. Noi on silleen uniikkeja, että ne ei me voi mennä sekaisin, mutta näissä sitten tarvii ollakin tarkempana, että totesin, että parempi numeroida järjestys. Kyllä on aika ruskeaksi mennyt toi 12 voltin puoli. Kohta nähdään kuinka pahasti se on mennyt. Noin, sieltä se lähti irti. Noi piuhat jää tonne, ne saa siellä olla ja tästä tosiaan sai tolleen, niin osan piuhoista voi laittaa, koska siellä on liittimet kuitenkin tallella. Toi on aika tosiaan hapan tosta. Mennään sisälle katsoa tarkemmin. No niin, nyt se on purettu tuolta boksistansa. Ja niin kuin arvelinkin, niin täältä tää nyt näkyy. Toi on aika sulanut ja kun ton sulakkeen tosta hyppäsee pois, niin se on todellakin entinen. Jännästi se on lähtenyt kuumenee. Veikkaan, että siinä on ollut vähän kontaktihäröä tossa liittimen ja lattasulakkeen välissä ja tärinässä se on löystynyt ja alkanut kipinöimään. En edes mittaa sulaketta, se on ihan varmasti jo poikki ja jos ei ole, niin ei tätä kyllä uudestaan käytetä. Ja tuolla tosiaan syvälle asti aika mustaa on. Millähän tonkin putsaa.
Pitää varmaan juottaa noin astat irti ja ostaa uudet siihen. No niin, nyt on juotettu tuolta nuo kontaktit irti, mihin tuo sulake menee. Oli aika duuni saada se irti. Samalla toi rele tosta juotettiin irti ja siellä on ihan sulanut toi. Piti vähän veitsellä poistaa, niin näki, että joo, kyllä se puhki on. Hiiltynyhän se siltä oli. Joten tilasin nyt sitten tuolta Radioduosta uuden samanlaisen. Menee varmaan pari päivää, että sieltä tulee, ja koska on viikonloppu, niin menee varmaan pidemmälle ensi viikkoon. Että saadaan uusi rele kanssa tähän. Ehkä se on ihan hyvä, että tämäkin on ehjä. Sulake tosiaan palo aika komeasti, mennyt ton näköiseksi. Ja sitten kun katsotaan tuolta toiselta puolelta, niin tosta saatiin putsattua aika hyvin. Ja toiselta puolelta kun katsotaan, niin siellähän se oli kans tuosta palanut. Se mikä varmaan nyt tälle kortille tehdään, niin me tehdään irtonaisella piuhojen päässä olevalla sulakkeella niin, että tuolta otetaan tuosta haikapasi 12 voltista, kytketäänkin sinne irtosulakkeelle piuhan päässä olevalle ja tuodaan se sitten tuohon releen sisäänmenolle niin, että sitten rele kytkee tuon ja tuon kautta sen sitten tonne jääkaapille menevään 12. Joten tämä projekti nyt vähän pysähtyy hetkeksi. Ja taustalla sitten tapahtuu semmoista, että auton myyjäliikkeelle kerrottiin, että näin on päässyt käymään. Niin lupasivat sitten kaapin valmistajalle Tedfordille lähettää vähän reklamaatiota, että mitäs tää tälleen käyttäytyy. Niin ehkäpä sitäkin kautta jotain kuullaan. Mutta ensiapuna tehdään omat korjaukset ja ehkä kuullaan vielä tuolta myyjäliikkeeltä sitten heidän vastin, että mitä tehdään. Tämmöisiä seuraavaan kertaan, kun sitten lähdetään korjaamaan tätä.